myönnän taas uudestaan, että mulla on ihan älyttömän tyhmä olo kameraa puhuttaessa. Tai no, lähinnä se, että joudun täällä talon toisella puolella puhumaan yksikseni kameralle, niin tuntuu kummalliselta. Mutta mä heti ensi alkuun haluan pahoitella sitä, että mun videolla ei tule olemaan tällä kertaa ääntä, koska tietyistä syistä niin täällä tulee olemaan hirveästi väkeä ja siinä ei ole sitten niin mitään järkeä, jos te ette kuule yhtään mitään, mitä mä sanon. Mutta joo, tosiaan niin mä haluaisin tällä videolla esitellä yhden aristoasukokonaisuuden tai miten sellainen simppeli aristoasukokonaisuus tavallaan toteutetaan. Eli mulla on tässä nukke, jossa on pohja valmiina, eli on moitien paitaa ja sitten on moitien hametta, jossa on villainen päällyshame päällä ja mä nyt kaikessa hiljaisuudessani niin sitten rakennan tähän päälle toimivan asukokonaisuuden, joka sitten kävisi ihan ulkoilmallekin. Ja sellainen, mitä mä haluaisin vielä mainita, on, että haluan kiittää niistä kaikista kysymyksistä, joita mä olen saanut. Ja sitten kaikesta siitä mielenkiinnosta, jota ihmiset on osoittanut näitä mun videoita kohtaan. Ja muutenkin niin ihmiset on ollut hirveän kilttejä jotenkin. Eli hirveästi kritiikkiä on tullut ja kaikin puolin loistava juttu. Mutta tosiaan niin kiitos, että jaksatte seurata ja toivottavasti seuraatte vielä jatkossakin.